mä en uskalla ite lähteä yrittää pakittaa sinne. Täällä on soittorasia. Mä tuun. Se on tos mun vieres. Se rupee soittaa. Mä tuun. Please nopeesti. Mä mulla elinaikaa. Sun pitää lähteä juokseen tai jotain. No täällä. Tu. Pari. My god. Siis se oli ihan tuuri, että mä löysin tän hissin, kun mä perutin tuolla ton vitun Coilheadin kanssa. Joo, ulkona on sitten Giant ihan tossa. Ja Ghost Girl, puhu mulle. Oh my god. Vitun Ghost Girl. Okei, mennään NYT.